Ja moro! Tänään me tehdään top 15 lista. Nyt on aika iso, mutta täältä löytyi niin monta, niin oli pakko tehdä. Elikkä 10 toimivaa, todella hyvää komboa. Elikkä näitä niinku komboja, niinku että vaikka 2 korttia, niinku, mikä on todella vaikea puolustaa. Tai, niin. Ja eiköhän mennä videon pariin. Ja ensimmäisenä meillä on Hog Freeze. Ja jos on pakko, niin voi käyttää siinä zappinkin. Jos laittaa Hog Freeze zap, jos laittaa eka Hogin ja sitten Freezen. Ja jos se laittaa Skarmin, niin zappaa sen vaan pois nopea siitä. Niin toi on todella vaarallinen hyökkäys. Toi tekee niin paljon damagea. Ja sitten toisena meillä on Lava Hound Balloon. Monet on varmaan pelannut tämmöstä dekkiä vastaan kuin Lava Hound Balloon. Tää on todella vaikea puolustaa, jos sulla ei ole vaikka minionne tai minion hordea. Tää on todella vaikea puolustaa. Tai eikö se? Kolmantena meillä on Golem Bomber. Tää on siis mun omia mielipiteitä, niin mä tykkään käyttää Golem Bomberia, koska jos se ottaa Skarmin, niin Bomber ottaa sen aika nopeasti pois. Ja se tekee hyvää damagea siellä takana. Ja neljäntenä meillä on Giant Witch. Melkein kaikki on varmaan käyttänyt tätä loistavaa komboa. Tää on todella hyvä kombo. Se saa helposti tornin. Ja viidentenä meillä on Goblin Barrel Freeze. Jos sulla ei ole vaikka eliksiiri tai arroveita, niin tää on todella vaikea puolustaa. Goblin Barrel Freeze. Seuraavana meillä on Exe Lava Hound. Mun mielestä tää on todella vaarallinen, koska Executioner ja Lava on todella vaarallinen. Sitten seitsemäntenä meillä on Tornado Exe Tornado. Tämä on todella hyvä puolustamaan vaikka esimerkiksi Giant hyökkäyksiä, ei Golem hyökkäyksiä tai vaikka Lava Hound hyökkäyksiä. Todella hyvä kombo. Ja kahdeksantena meillä on Miner Goblin Barrel. Ja jos haluaa, niin voi laittaa joskus kloonin, mutta Miner Goblin Barrel. Todella hyvä kombo. Mä oon voittanut monta kertaa pelejä, kun mä oon ottanut Miner Goblin Barrel. Ja seuraavana meillä on, eli yhdeksäntenä meillä on Valky ja Hog. Valkyria ja Hog Rider. Tämä on todella vaarallinen kombinaatio. Jos sä laitat vaikka Skarmin puolustamaan, se ei riitä, kun siinä on se Valkyrie. Sä et voi tehdä mitään, jos sulla ei ole vaikka minihorde tai minioneja. Ja seuraavana meillä on Giant Balloon. Tämä on todella vaikea, jos se menee edelle se tuo Giant. Se on todella, jos laittaa minihorden, se tähtää siihen Gianttiin, ei ballooniin. Ja seuraavana meillä on Bowler Graveyard. Tähän oikeastaan toimii varmaan aika hyvin Giantkin, mutta minusta Bowler tekee sen paremmin sen hommansa siinä. Ja 12 on Giant Bowler. Tämä on todella vaikea puolustaa tämä. Tämä on todella vaikea. Mä oon hävinnyt monta peliä, kun on tullut Giant Bowler. Ja 13 on Valkyrie Elite Barbarit. Niin tämä on todella ärsyttävä. Todella ärsyttävä. Ei voi muuta sanoa kuin todella ärsyttävä. Ja 14 on Three Musketeeria Battle Ram. Se on ärsyttävä, jos sä oot laittamassa just siinä sillalla Lightningin. Ja se ehtii just laittaa Battle Ramin. Niin sitten se ottaa sen Battle Ramin pois.
Sulla menee kaikki eliksirit siihen ja sä et saa puolustettua Triimuskeja millään. Ja viimeisenä, mutta ei tuskin vähäisimpänä, on Miner ja esim. Vaikka kaikkea Goblin tai jotakin halpoja kortteja. Esim. Goblinit käy hyvin, Giant käy hyvin ja kaikki käy todella hyvin. Ja tämä video oli tässä. Tykätkää ja tilatkaa kanavaa ja voitte laittaa kommentteihin laittaa videoehdotuksia sinne. Se olisi seuraavaan videoon asti. Moro!